työ ja sen tekeminen on kaikille tärkeää, mutta niin on vapaa-aikakin. Mä oon tällä hetkellä Portugalissa ja mä teen täältä etätöitä. Mutta mä toimin sitten myös aika paljon vapaaehtoistöissä, jotka on tietenkin myös aivan yhtä arvokkaita, vaikka niistä ei saa samanlaista niin kuin rahallista palkkaa. Mä toimin monessa eri yhdistyksessä ja on aktiivisesti mukana puoluetoiminnassa, koska ne on asioita, jotka tuottaa mulle mielihyvää sillä, että mä saan osallistua, olla osana ja tehdä sellaisille asioille tai niiden eteen jotain, mikä on mulle tosi tärkeitä. Tämä vapaaehtoistyö on astunut mulle kuvaan siinä vaiheessa, kun mä oon ollut vasta kuntoutumassa, koska se on paljon joustavampaa kuin tavallinen työ ja ei siinä voidakaan ehkä vaatia ihan samanlaisia asioita kuin silloin, kun sä oot työssä. Mutta se on omalla tavallaan ollut joustavaa ja mä teen sitä yhä edelleenkin silloin niissä hetkissä, kun se sopii mulle. Ja musta tuntuu, että ne ihmiset, jotka ei ole menettänyt työkykyänsä, ei välttämättä ymmärrä, miten arvokas asia se työn tekeminen oikeastaan on. Ja kuinka paljon sitä saattaa silloin kaivata, kun siihen ei kykene. Teen niin kuin osatyökykyisenä tällä hetkellä töitä ja mä oon kauhean onnellinen siitä. Ja monien mielestä se työidentiteetti voi olla tosi tärkeä, joillekinhan se on, ei kaikille, eikä sen tarvitse olla kaikille sama asia. Sen takia meidän pitäisi niin kuin tavallaan pystyä palvelemaan ihmisten omia haluja ja tavoitteita. Sitä, että mitä joka ainoa ihminen itse haluaa tehdä ja tavallaan turvata sitä. Perustulo on sen takia kauhean hyvä ratkaisu siihen, että kaikki voi toteuttaa sitä omaa tahtiinsa, koska me ei olla aina 100-prosenttisesti terveitä ja työkykyisiä. Ja se, miten meidän työelämä joustaa elämän vastoinkäymisten kanssa, on tosi ontuvaa. Ja hoitoon saattaa joutua odottamaan pitkään. Ja se ei ole toimivaa silloin. Saatat menettää sun työuran ihan vaan sen takia. Ja sen takia, että sulla on perustulo siellä mukana, auttaa aika paljon pehmentää sitä iskua. Yrittäjille ei ole tällä hetkellä minkäänlaista turvaa. Perustulo kaikille tarjoaisi tällaisen hyvän pohjan sille, että me kyetään muodostamaan meidän työelämästä sellaista, joka palvelee nykyaikaa ja meidän nykyisiä tarpeita paremmin ja on joustava ja kaikille käyvä.